Janne rumpukoulusta, Janne taas morjesta. Tänään me puhutaan vähän vaikeasta asiasta, nimittäin hiljaa soittamisesta. Ihan kaikille rumpaleille hän on tuttuja lauseet, hei, voisitko sä soittaa vähän hiljempaa? Ja miksi sä pidät noin kovaa meteliä koko ajan? No, ei hätää, mulla on teille pikku vinkki. Ja vaikka moni teistä luulee, niin mä en oo keksinyt pyörää uudestaan, vaan mä oon keksinyt semmosen keinon kuin demppi. Ja demppinä mä tykkään käyttää itse ihan vaan tämmöstä roudarin teippiä. Ja mä haluan nyt demonstroida teille, mikä ero on, kun käyttää demppiä ja ei käytä demppiä. Elikkä tässä on nyt pikku sample siitä, kun ei käytetä demppiä. No niin, nyt lähtee! Ja tässä on taas pätkä siitä, kun mulla on demppi käytössä. Siinä kaikki tällä kertaa Janne rumpukoulusta. Ei muuta kuin ensi kertaan!